Kun haluat julkaista WordPressissä uutisen tai blogipostauksen tai muun julkaisun, toimi seuraavasti. Voit joko klikata sivun yläosasta Uusi artikkeli tai sitten hallintovalikosta Artikkelit, lisää uusi, tai kolmantena tapana siirtyä artikkelilistaukseen ja valita sivun yläosasta lisää uusi. Syötä ensin artikkelin otsikko ja sen jälkeen syötä artikkelin sisältö isoon tekstikenttään. Tämän jälkeen voit valita artikkelille kategorian, joko olemassa olevista kategorioista tai lisätä uuden kategorian artikkelia varten. Mikäli teemassasi on käytössä myös avainsanat, voit lisätä niitä artikkeliin kohdassa avainsanat. Voit myös liittää artikkeliin artikkelikuvan klikkaamalla aseta artikkelikuva. Voit joko käyttää olemassa olevia kuvia mediakirjastosta tai siirtää uusia kuvia omalta tietokoneeltasi siirrä tiedostoja toiminnolla. Voit myös lisätä artikkelillesi muutaman rivin mittaisen otetekstin, joka kuvaa artikkelisi sisältöä, mikäli teemasi tukee otetekstien käyttöä. Kun olet lisännyt kaikki haluamasi tiedot artikkeliin, klikkaa lopuksi julkaise -painiketta. WordPress ilmoittaa, että uusi artikkeli on julkaistu onnistuneesti. Voit katsella artikkelia klikkaamalla näytä artikkeli -painike.